ajatuksessa. Päivin kiltti, eikö se nyt olisi hyvä lapselle ymmärtää, että maailmassa ei ole absoluuttisia totuuksia? Niin. No, kun toi on just tota filosofointia, kun onhan niitä totuuksia. No, eihän, nyt no kyllähän niitä nyt on. Mitä esimerkiksi? No, ihan esimerkiksi tällainen, että ihmisen pitää saada tehdä mitä hän haluaa ja se on absoluuttinen totuus. Ai on. No on. Että minun pitää saada lyödä sinua naamaan, jos niin haluan. Miksi sä haluaisit lyödä mua naamaan? Minä haluaisin, mutta jos haluaisin, niin saisinko? Et kuule kauaa siinä seisoisi, jos lähtisit yrittämään. Ihan voin kertoa. Tuon kysymyksen idea ole se, että kuinka kauan hän seisoisi siinä. Mutta ei saa ihminen rikkoa lakia vaikka kuinka haluaa. Ai että, olipa taas nokkela. No ei tietenkään saa rikkoa lakia, mutta muuten saa tehdä mitä haluaa. No, mitä sitten, jos sinä asuisit esimerkiksi Pohjois-Koreassa, jossa laki kieltää kritisoimasta hallitusta, niin tottelisitko sitä lakia? Siis miksi mä muuttaisin jonnekin Pohjois-Koreaan? Ei järjen hiventä. No se nyt ei ole olennaista tässä näin. Niin, no mutta en tietenkään muuttaisi jonnekin Pohjois-Koreaan. Tässä on mitään järkeä. Siellä on jengillä mitään. Ei riisiä, kuten huomaat, että tässä ollaan menossa kohta kenkustin loputtomaan suohon, joten eiköhän lopeteta keskustelu tästä aiheesta. Eikä tietenkään pidä totella lakia, jos laki on paskaa. Ja kuka sen sitten määrittää, onko laki paska? No ihan terve järki määrittää. Niin. Eli Pohjois-Koreassa saa tappaa ihmisen, koska siellä on paskalaki. No hei, olipas taas todella nokkelaa. Siis huh. Siis tällaista pilkun koinintaa, kun me halutaan opettaa lapsille. Kyllähän se nyt järkikin sanoo, että ihminen saa tehdä mitä haluaa, mutta ei tietenkään saa tappaa ketään. Paitsi sodassa. Paitsi sodassa, koska se kuuluu sotaan, mutta ei siviilissä. Niin, paitsi itsepuolustuksessa. Niin, paitsi itsepuolustuksessa. Eihän sitä voi tumput suorassa seistä, jos niinku joku käy päälle, alkaa naamaan lyömään tai vastaavaa. Ei asiat ole niin yksinkertaisia, Päivi. Ovat ne kuule just niin yksinkertaisia. Nyt vielä hitaammille tiedoksi. Ihminen saa tehdä mitä tahansa, kunhan se on lain puitteissa ja laki on järkevä, juuri eikä paska. Näin. Tähän kiteytykseen on hyvä lopettaa tämä keskustelu ja lähteä. Eli saa pettää puolisoa. Mitä? Ei kiellä laki. No niin, voi että, tää on just no, tätä kieltäkö? Filosofointia sitten. No ei tietenkään saa pettää. Eli vankilaa vaan jos pettää? Näin, on vankila. No ei tietenkään vankilaa, mutta ainakin jos minua pettää, niin voi varautua siihen, että alkaa tavaraa lentämään. Ystävät, rukoilen, jättäkää me nämä isot kysymykset Himasen Pekalle ja mennään. Ei, kun jatketaan vaan, tämähän nyt on niin hedelmällistä. Onko lisää filosofisia kysymyksiä? Kumpi tuli ensin, muna vai kana? No niin, sieltä firmitsi. No kuule muna. Ja millä perusteella tuli? Koska kana tuli munasta. Jaha. Mutta mistä se muna sitten tuli kanasta? Joka tuli munasta. Niin joka tuli kanasta. Niin. Joka tuli munasta. Hei, haloo, herätys ihmiset. Ennen jokaista kanaa on aina ollut muna. Että voidaan jatkaa tämän maailman tappiin asti vaikka, mutta aina vastaus on muna. Oliko lisää fiksuja kysymyksiä? No, monta hiekanjyvää tarvitaan hiekkakasaa. Mitä? Että jos 1000 hiekanjyvää on kasa, mutta taas esimerkiksi 2 hiekanjyvää ei vielä ole kasa, niin missä se raja menee? No suunnilleen 100. No, että 99 hiekanjyvää ei vielä ole kasa niin. No on se pienempi kasa. Hei, voiko kaikkivaltias luoda kiven, jota ei jaksa nostaa? No ei, koska hän on kaikkivaltias, hän jaksaa nostaa mitä tahansa. Selvä. No mistä tietää, että aurinko nousee huomenna? No säätiedotuksesta nyt oikeesti. Nyt on aika heikko. Nyt alkaa pikkusen ottaa kupolia. Sinä haurit nyt siellä omassa hauret tarhassas. On ihan maalaisjärjellä selvää, että on olemassa absoluuttisia totuuksia, kuten se, että ihmisellä on oltava vapaus olla onnellinen. Ja nyt joku valopää kysyy seuraavana, että mitä on vapaus. No vapaus on sitä, että ei ole vankilassa. Mitä on onnellisuus? No onnellisuus on sitä, että ei ole vituta ihan joka päivä. Että ei ole niin vaikeita nämä asiat. Että vastustan, että lapsille opetetaan tällaista, koska sekoavat vaan siitä. Minusta tähän aukottamaan kaneettiin on hyvä lopettaa. Että jos sorvaisi nyt sellaista laimeahkoa konsensusta, että sovitaan näin, että tässä puolueessa emme pidä asioita absoluuttisena totuuksena, koska jokaiseen sääntöön hän on aina poikkeus. Se sopii, koska poikkeuksia löytyy aina. Mutta jos joka säännöllä on poikkeus, niin eikö silloin kuulu olla myös poikkeus sillä säännöllä, että joka säännöllä on poikkeus? Aivan. Eikö vain? Se on hieno niin. pointti. Se on mielenkiintoinen. Tämä on kyllä mielenkiintoinen näkökohta. Hei nyt ihan oikeasti räjähtää pää! Eikä se ole minun pää. Että voidaanko lopettaa, että päästään himaan tästä? Näin teemme.